vetää, niin kyllä se näkyy, että se ahokas on puolessa kovassa aina kun vetää meni. Kurva, kurva, se on opittu siellä, se on opittu. Kokko numero 45, tätä musta puhuvaa autoa kannattaa tänään seurata. J.J. Järvinen, yksi näistä nuorista kavereista, joka on ollut Cross Guardissa viime vuonnakin. Silloin täällä on aina ollut ongelmia tekniikan kanssa, joka on pieniä virheitä, mutta erittäin hienoja. Oh!
pippuri. Onkohan vuoden 2014 cross kart -festori vielä tuo muutama metri maaliin. Kaikki näyttää hyvältä, aika näyttää hyvältä. Oi, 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 oi. Niin se vaan menee. Hän on Juha Pippuri, hän on tullut tänne näyttämään kuka on kuka.